10 tipahdukset. Väri. Armoton tase. Suuri. Oi, otetaan. Kakkonen laitet ja 80 senttiä voita se ekan jälkeen. Pari. Ja neloset. Tupla. Ja pieni. Pieni. Suuri. Ja tuplaa. Ja otetaan. No niin, Otetaan oikein tupla. kahdella pelillä melkein sopii omat takaisin. Suora. Kyllä. Kruunu. Turpaki. Ja Väri värisuora. Slaava. Ja tuplataan. Vai mitä sanoa Mattinen? Kyllä. Ja tää. Eikä otetaan toinen tupla. Suora. Väri suora. Yhdenpäin. Kruunu. Klaava. Ja omat takaisin. Vielä on euro 40 tuplaa suoraan ja kakkonen voitos. 70 sentin panos. Suora. Ja väri. 2 tuplaa. Arvotonta pullaa. Armoton tase. Ja euro 60 pelissä. Nyt Ui, kuten. vielä kerran ei. No nyt pystyy. 3,60. Ja vielä euro 30. Värisuora. Saulos. Armoton tase. Ei. Nyt kuten. Ei. Vähän lagaa. Jäätyy. Voitko koitella koskea siihen pelikoneeseen? Mummo väri antaa. Ei anna. Enää 70 senttiä. Euro 60 ollaan voitolla hei. Kolmos pari. Hän antaa. 10 senttiä tuplataan suurelle. Ja se tuplataan. Aja punainen 7. Voi vittu. Täyskäsi. Suuri. Eka pieni. Ja suuri. Vaihtaa viime hetkellä. Ja nyt se on suuri. Voitomaksu. Ja vielä kerran 3 pieni. Ja näin 3,20 helppoa rahaa. 6,92. Ja vielä on 50 senttiä jäljellä näitä. Voitais saada 7. Kyllä. Joo. Sentti pokerista. Vielä 30 senttiä peleissä. Ja 6,90 voitoissa. Ja nelos. Ja tuplataan. 2 kertaa vaan pieni. No ei tupla. 5 kertaa aina. Ja euro 60 tuplaus meni väärin. Vittu, se meni? Värisuora. Oi. Yhden päästä värisuora. Ja 10 senttiä tuplataan suurelle. Ja se 20 senttiä tuplataan suurelle. Ja 40 senttiä tuplataan pienelle. Ja 80 senttiä tuplataan pienelle. Ja euro 60 tuplataan suurelle. Ja voiton maksu 3,20. Helppoa. Ilkka osaa. Armoton tase. 10 ulos.
Peleissä nyt on pelit pelattu. Harri suora. Sitten yksi peli. 20 ulos. Ja vaan 10 ulos. Yksi peli no niin. Nyt sinne jää Nyt. 10. Ja viimeinen peli. Juuso 15. Ja 2 jokeria vielä. Tässä on se vielä. Ja tuplataan. Suora. 50 senttiä 100 euroa. 10 sentin tuputaan suurelle. Lisää kannattaa pelaa vielä yksi peli. Se 20 senttiä tuputaan pienelle. Ja 10 euroa ulos. Ching ching.